kenttänä Patrik Elo, 6. Huuko Arendi, 7. Patrik Hakala. Tämmöisellä kattauksella lähdetään sitten tähän junioreiden finaaliin. 25 kierrosta, tiukkaa kilvan ajoa. Ja näin lämmitellään siinä sitten lämmittelykierrosta ja tossa aletaan pikkuhiljaa laittaa sitten lähtöä kasaan tuosta. Tosissaan ennen lähtöä ajetaan kaksi kierrosta. Ensimmäinen on lämmittelykierros, toinen kutsutaan järjestäytymiskierrokseksi. Järjestäytymiskierroksen lopussa kerätään joukko pari jonoa, lähdetään lentävällä lähdöllä liikkeelle. Täällä Araveten kartinradalla tämä viimeinen sikaani on aika tiukka, että se vähän levittää tuota pakkaa. Täällä on vähän erilainen lähtö kuin monella muulla radalla. Sitten heti lähtövalojen sammumisen jälkeen autot kiihdyttävät, ampuvat tuonne ykkösmutkaan, niin siellä on tiukka 180 asteen neulan silmä, missä aina vähän sattuu ja tapahtuu yleensä. Ja erot kasvaa sitten ensimmäisen kahden mutkan jälkeen yleensä kärkipäänsä hieman jo karkaamaan. Now we are in the end of the formation lap. The first two qualifying heats were won by Jan Kalmet with quite a respectable margin. Let's see if he continues his performance also in the final of the IAME Baltic Cup 2018. Markus Kajak started second. Now the speed of the pole sitter is really, really low when approaching the last chicane, so the start is for sure gonna happen. Now they start accelerating a little bit early. But still, starting from the outside, getting a really good start. Heading first to the first hairpin, keep his position. Kajak is now probably third or fourth after the first. Oskar Männamets got a good start with Ike's Racing Team. He's now second. Kajak is third, Sinkevic fourth. Jan Kalmet saa erinomaisen lähdön, Oskar Männamets Ike Racing Teamissa nousee kakkosijalle. Markus Kajak jätetään kolmanneksi, niin tällä hetkellä pakka mennyt hieman jo sekaisin siitä. Kärki kaksikko on päässyt ennakoidusti hieman karkaamaan siinä. Sinkevic sitten neljäntänä. Monetaan Sinkevic? Neljä. Kuka saa kolmatta? Sitten siellä Patrik Enok, Hugo Arendi ja Patrik Hakala sitten pitää perää tuossa kärki 7. Ja siellä hieman tulee osumaan, Sinkevic osuu tulla rintarinnan ulos sieltä. Todella tiukkaa vääntöä Hugo Arendi, Dominik Sinkevic siinä. Sijoitukset vaihtuvat mutkasta toiseen, mutta Sinkevic jää vielä siinä taistelussa hieman tappiolle. Kalmet on karannut jo muutaman auton kärkimatkalle siinä. Näyttää erittäin hyvältä finaalilauta tässä vaiheessa. Jan Kalmet tosissaan kärjessä siellä. Markus Kajak on päässyt eroon Sinkevicistä, Arendista ja hän on päässyt ajamaan hieman Männämetsiä tässä vaiheessa kiinni. Järjestys tällä hetkellä siis Kalmet, Männämets, Kajak, Arendi, Sinkevic, Enok ja Hakala. Ja Hakala meni tuossa ensimmäisestä mutkista tosissaan ohi. Hän on nyt noussut Patrik Enokin ohitse. Tämä meidän selostuskooppi on hieman vaikea yksilö täältä ikkunoita osoittaa aina yhteen suuntaan, tämmöinen metrin levyinen, ei enää nähdä millään tavalla pysty seuraamaan tätä kärkeä, ollaan välillä vähän hieman tilanteesta jäljessä, pahoittanut siitä. Kalmet, Männämets, Kajak menee aika tasavälein tuossa sitten hieman pidempi välimatka on tällä hetkellä Hugo Arendiin, että ei pääse oikeastaan haastamaan kärkikolmikkoa. Katsotaan, ratkeeko tämä jo alkumetreillä tällä hetkellä. Vielä kuitenkin 22 kierrosta jäljellä. Wow.
hetkellä kierrosajat pyörii siinä 44 sekunnin kantoroissa, siellä kalmet ajaa reilusti muita nopeampaa, tai reilusti, miten se nyt on, ei tässä kalenteria tarvitse tässä aikojen otossa täällä näin, että kyllä tässä puhutaan sekunnin kymmenysosista, mutta tosissaan ajaa semmoista puolitoista, tai niin kuin, mitä se nyt sitten sanotaan, vajaa kahta, puolitoista kymppää, vajaa kaksikymppää, muita nopeampaa. Kyllä, mutta tällaisella 43-44 sekunnin kierroksella niin 0,2 sekuntia 10 kierroksella tekee 2 sekuntia, 20 kierrosta 4 sekuntia, tai nyt 25 kierrosta, niin voidaan 5 sekunnilla voittaa, kun ajetaan 20 nopeampaa kierrosaikaa, että kyllä tällä hetkellä Jan Kalmetin meno näyttää todella vahvalta. Sijasta 4, 5, 6, 7 ajetaan tällä hetkellä kovasti kilpaa Arendi, Sinkevic, Hakala, Enok siellä vääntävät, että toivottavasti he vähän alkavat tästä taistelemaan, niin meillä on täällä jotain kerrottavaa teille myöskin. Niin, säähän on oikein mukava ja lämmin ja Etelä-Helsingissä kun ollaan. Kyllä tosiaan kärkikolmikossa tilanne on rauhoittunut hyvin stabiiliksi tällä hetkellä. Mennään tasavauhtia silleen, että Kalmet ajaa 20 muilta karkuun. Männä, Mets, Kajak täsmälleen yhtä nopeena eivät pysty haastamaan toisiaan kakkossijasta. Tällä hetkellä tilanne hyvin rauhallinen. Mutta kilpailu käydään sitten sijasta 4-7. Siellä sitten... Viides, kuudes ja seitsemäs ajavat nopeammin kuin neljäs. Ja tällä hetkellä X30-luokassa toisissaan tässä kilpailussa IAME Baltic Cupissa jaetaan kolmen kärjelle Le Mansin maailmanfinaalitiketit, että tällä hetkellä Kalmet, Männämets, Kajak ovat lähdössä Ranskaan lokakuun alkupuolella. Top 3 in X30 Junior category will get tickets to Le Mans. And this is the last chance to get tickets to this magnificent competition in France in the second week of October, where 450 drivers globally will be competing for the World Championships of IAME. Top 3, Jan Kalmet, Oskar Männämets, Markus Kajak is looking really strong at the moment. Who the other is equally fast, Dominic Kukulic, Patrick Hakala, Patrick Hakala, they are equally fast and second and third position drivers, but they cannot catch anymore. The distance is so long, so it's looking really strong for the top 3, unless they make a mistake or have technical problems. But we have 70 laps to go, so anything can happen. Anything can happen for sure, but tire pressure starts playing more important role after 5-7 laps. Then the last 10 laps will be really interesting to watch whose tactics has been the best. Rengaspaineiden merkitys tosiaan kasvaa finaalin loppua kohden, sillä kärkikolmikko on aika paljon karussa. Markus Kajak on vielä siinä. Pieni toive on siellä Hugo Arendilla, että ajaa Markus Kajak vielä kiinni. Siellä Arendi takana 43.969, Sinkevis 43.879, Patrick Hakan 43.885 ja Patrick Enok 43.927. Elikkä todella tasavauhtia mennään tällä hetkellä, ja että jos radalla on sekunti kaksi marginaalia, niin sitä on todella vaikea ajaa kiinni, kun kaikki ajaa käytännössä 10 sisällä kierrosaikoja. Myöskin Jan Kalmet kärjessä noin 20 nopeampi kuin muut tällä hetkellä, ja näyttää todella hyvältä alahärmässä. Voittovauhtiin päässyt kuljettaja näyttää hallitsevan tätä Viron karting-tilannetta junior-luokassa tällä hetkellä. Piativa 4-7 tulevat kuin köysillä toisessa sidottu tuohon maaliviivalle aina. Tässä melkein toivoisi, että jotain luonto auttaisi ja meitä ripauttaisi tuonne muutaman vesipisaran. Tosin järjestäjäpuolelta se on inhoittava pakata sitä märkää kalustoa tuonne autoon, mutta se on aina kiva, kun pakka sekoittuu, tulee vähän muusia muuttujia tuohon ja siinä nähdään sitten se todellinen kuljettaja versus ei niin todellinen kuljettaja. Tai kokenut kuljettaja, sanotaan näin. Kokenut kuljettaja versus ei niin kokenut kuljettaja. Ja sieltä neljä Hugo Arendi on tosiaan saanut tuohon
seuraavaan kolmeen pikkasen kaulaa. Lähtee ehkä kohta haastamaan sitten Markus Kajakkia. Kierroksia 14 jäljellä. Jan Kalme pitää kilpailun nopeita, tämän lähdön nopeita kierrosaikaa 4.3.666 hallussa ja parantaa omia kierrosaikaan tuossa kierrokselta. Saa ajella tuolla ihan rauhassa edessä. Loppupakka alkaa pikkuhiljaa vähän tiivistymään siinä. Erot kapenevat. Ja kierroksia jäljellä 13, eli siinä voidaan nähdä tuossa viimeisellä 5.-6. kierroksella vielä sitten tiukkaa taistoa niistä omista sijoituksista. Se kymppää lähtee, että rupeaa kaverilla tosissaan tuota vauhtia löytymään tähän kilpailuun. 12 kierrosta on jäljellä maaliin ja järjestys on Kalmet, Männämets, Kajak, Arendi, Sinkevic, Hakala, Eno. Sieltä 5, 6 ja 7 ajavat. Käytös katsoen identtistä kierrosaikaa, eli tosissaan siinä, kuka käydään semmoista tahtoja taistelua, kuka ensimmäisenä väsyy tai rengaspaineet on mennyt vähän yli, jolloin rupeaa sitten saamaan siitäkin etua. 11 kierrosta on tosissaan maalin vielä matkaa. Tosiaan se, että Kalmet ajaa siellä vähän ylhäisessä yksinäisyydessä. Männämats sitten toisena siinä. Hänelläkin hyvä kaula tuohon kolmantena olevaan Markus Kajakkiin. Mutta sitten tuolla sieltä 3.7 tulee tuossa, kun bossujuna peräkkäin tuolla noin. Ja siinä tosissaan odotellaan täällä tornissa sitten kovasti semmoista pientä tapahtumaa tuohon. Väsymistä tai jotain tämmöistä. Saadaan semmoista tiukkaa kilpailua. Taistella noista sijoituksesta. Kyllä, kolmanneksi pääsi Markus Kajakin ohi sieltä 4 sijalle 3. Kierroksen jäljellä 9 ja siellä 3 ajelee ylhäisestä yksinäisyydessään. Alkaa ajaa tosissaan tiukkoja tarkasti omaa kierrosaikaansa ja Oskar Männämet siinä toisena on koko ajan tuossa kymmenyksen sisällä, mutta sitten nämä loppupiat tässä näin ja taas vaihtuu siellä järjestelmä. Kolmantena Kuukalendin neljäntenä. Viides on Dominik Sinkevic, 6. Patrik Hakala ja 7. Patrik Eno. Joo, siinä viisikossa tosissaan tiukkaa taistelua käydään tuolla. Järjestäjän radiopuhelimet käy kuumana keskustelua, että tapahtuuko siellä mitään.
rangaistavaa vai ei. Tosissaan meillä on tuolla ratavalvontaa ympäri rataa ja sitten tutkitaan joka ikistä liikettä. Ja pyritään siihen, että mitään ei jää huomaamatta. Ja kilpailua 7 kierrosta jäljellä tällä hetkellä. Kalmet ja männämät sajavat siinä rauhassa. Pysyy järjestys siellä kolmella seitsemän samana. Kajak, Sinkimis, Aren, Enok, Hakala. Joo, kyllä tosissaan siellä sen verran tiukaksi menee, hermot alkaa ehkä vähän jo pettämään ja yritys alkaa olla tosissaan kova, kierroksia jäljellä 5 ja siellä ensimmäistä varoitusta jo tarjotaan tuolla. Jees, siellä siis 5 kierrosta maaliin ja Kalmet, Männämets, Arendi, Enok, Hakala, Sinkevits, Kajak järjestyksessä ajavaan. Kalmet ajaa kyllä tosissaan ihan ylhäisessä yksinäisyydessä ja jotain tuolla tapahtui. Männämets ajaa myös ihan rauhassa ja tuo rupeaa tuo loppuviisikko vähän hajaamaan. Siinä järjestys on, Hakala pääsee sieltä, nousee kolmanneksi. Enok ja Arendi ohi, neljäntenä on siis Enokki. Enok, viides Arendi, kuudes Sinkevits ja seitsemäs Markus Kajak. Kolme kierrosta maaliin ja Jan Kalmet siellä työntää sitten 4.39.983. Hänelläkin 30 tippunut tuosta omasta parhaasta kierrosajastaan, mutta ajelee silti vielä tuolla ylhässä yksinäisyydessä. Toinen Oskar Männämets kruisailee siellä perässä. Hänelläkin kierrosajat tippunut siitä 40. Tällä hetkellä kierrosaika 4.4.254 ja paras on 4.3.8.3.6. Siellä varoitusta annettiin jollekin kuljettajalle ja se rauhoitti selkeästi tilannetta tällä hetkellä. Patrik Hakala kolmantena, Patrik Enok neljäntenä, Huuko Arendi viidentenä, kuudentena Dominik Sinkevits ja seitsemäs Markus Kajak. Kalmet sai taas vähän keskittymistä kasaan ja kierrosaikaa 4.3.9.1.8, joka on vain 30 hänen parhaasta kierrosajasta. Ja näin lähdetään sitten viimeiselle kierrokselle. Järjestyksessä Kalmet, toisena Oskar Männämets. Ja sitten katsotaan, missä järjestyksessä täällä tullaan. Siinä on Patrik Enok päässyt kolmannen siellä ohittelemaan Hakalaan. Ja Hakala siis lennään neljäs ja sieltä sitten viidentenä Huuko Arendi, kuudes Dominik Sinkevits ja seitsemäs Markus Kajak.
Ja näin sieltä saadaan sitten maaliin. Jan Kalmet voittaa tämän, onneksi olkoon vaan Kalmetille, tiimille myös. Toiseksi tulee Oskar Männämets ja sitten katsotaan missä järjestyksessä tulee loput. Kyllä siellä Patrick Enoks on jaksanut pitää kolmannen sijoituksessa, neljäntenä Patrick Hakala, viidentenä Hugo Arendi. Kuudes Dominik Sinkevits ja seitsemäs Markus Kajak, näin ennen punnituksia tilanne. Ja 9 minuutin kuluttua mennään sitten senioreiden ja mastereiden tuohon finaaleihin.